näyttää myös Markku Nurmi Apattilalainen kakkosuosikilla kierroksen pankin johtoon. Ei päästä. Apatti on tehnyt hienoja juoksuja, mutta miten muun muassa Suurholla ajossa neljännestä parista sisältä päästään myöhään ja tuli tosi hyvin kolmanneksi lähdössä. Mä voisin Hunter Jaalia ennen Vietteriä. Hunter Jaalia ei nyt tässä ole mukana, kun JP Kauhasella on perhejuhlaa. Ja näin tullaan tähän tuon 200 metriä matkaa maalia. Kaksi Apattia Markku Nurmi johtaa ja nyt tähän lähtöön tuli paljon mielenkiintoa, kun Vietteri ei sitä kärkipaikkaa saanut. Avausvirtaa 17-0. Ollaan koveassa Suomen ennätys vauhdissa. Maailman ennätys ei jaksa millään uskoa. Seitsemän viestiä saa lauta kappaa sitä toisena tämä Inflamina johtavan taakse. Yhdessä Lutukoku Jarkko Kerminen, hyvä hevonen toisessa paikassa ulkona. Sisällä lähinnä johtavaa tulee 1-5 mieltä Holopainen, tämän kupeella 6 ja Kopperi. Aki Antti Roikos takajoukossa nyt kolmannelle, numero 10 Rick Antti Teivainen. Sisällä tulee seuraavana 3 Joihuri Maato Laurila, tämä takana 5 Kirkker Markku Tanttinen. Kirkkerhän pystyi keväällä Vietkerin lyömään Jyväskylässä Aarteessa. Laukka on nyt numero 6 J.S. Kopperi. Ja viimeistä kertaa takatuolella 6,5 metriä maaliin. Kaksi Apatti ottaa. Seitsemän Vietteri jatkaa rinnalle ja mielenkiintoisena kierroksen väliaika. Se on 20,5. Ja takatuolella lopussa 500 metriä matkaa maaliin. Suomen ennätys, kuten totesin, 20,2 Vietterin nimissä. Ja löytyisiköhän näistä vielä sen verran kirikukoja, että tuohon pystytään. Ei pääse sittenkään taida. 1,5 ja Holopainen lähden nelosuosikin vielä johtavan takana edelleen. Ja 9 Lutukoku Jarkko Kerminen jatkaa toisessa ulkona, jolloin oikein tilaa kääntää, kun 10 Rikantti Seivan on siellä kolmannella. Toisaalta onkohan Lutukokulla varaa, sillä tämä kärkikaksikko pystyy uuteen rytmivaihdokseen vielä. Kaksi Apatti Markku Nurmi ja 7 Viesker Kaarlo Alka. Siinä ei nyt arvoa kysytä eikä anneta. Kamppailu on valmis ja Viesker saa otteen Apattista. Apatti on vasta näihin avoimiin lähtöihin tulossa, mutta ansaitsee toki täydet pisteitä. Sitten käykö vielä niin, että haastaa uudelleen. Viesker on ollut ehkä haluton viime aikoina. Ihan loppumetreillä ei ole sitä tänään vaan voittaa.